Ykköinen yö. Ich bin in einer Luftkastelle geboren. Kaukolan tukka kuin pommin purkajalla, and the kirja is pois. Niin, ja ikiäkäs sanoi, että the kirja ei saisi kadota. Yes. What perhana shall we do? Mein Vater war ein sehr berühmter Sporhund. Jees, Kauko. Se oli mainio sanonta, mutta we don't understand sitä. What helvettiä shall we do? I have only yksi selitys tähän juttuun. Joku on varastanut the kirjan. Sitä oli juuri sanomassa. Mein Vater war ein sehr berühmter Sporhund. Jees, Kauko, that was very good sanonta, mutta emme vieläkään ymmärrä sitä. What perhana do we do? The kirja on kadonnut. Hey, what is that? What is what? It is a hattu. Hey, look. Made in Taiwan. This is not a tonttulakki. What? Onpa kummallista. Why have we not seen sitä aikaisemmin? Ainoa selitys on, että the kirjavaras on pudottanut hatun. Sitä oli juuri sanomassa. Mein Vater war ein sehr berühmter Sporhund in Düsseldorf. Wow! Mitä se hokee koko ajan? I am not täysin varma. Yritä selvittää. Katso sanakirjasta. Ehkä se on niin hyvä sanonta, että voimme käyttää sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Yeah, let's see. Vater, berühmte, as Sporhund, Sprudelwasser. Hei, hän sanoo, että hänen isänsä oli erittäin kuuluisa vainukoira Düsseldorfista. Sitä hän hokee. Ei hyvä sanonta, ei. Hei! Vainukoira and the hat. Nyt tuli an idea. Reallykä?